Aatu kulisseissa, Aatu Itkonen. Tervetuloa uuden Aatu kulisseissa jakson pariin. Tänään on jälleen kerran vuorossa Kouvolasta maailmalle -osio, jossa mulla on vieraana tubettaja Juuso Karikuusi. Tunnetaan paremmin nimellä Herbalisti. Tervetuloa. Kiitoksia. Mites Juuso, sä oot tänään tullut tommosella sähköpotkulaudalla tänne haastattelupisteelle. Miten on päivä lähtenyt käyntiin ja kuinka tommonen menopeli kulkee? No tota joo, tolla pamautin paikalle. Heräsin puoli tuntia sitten siihen, että heräsin. Siis ei ollut mitään, mulla ei ollut mitään herätystä, mä olin kattonut 10 aikaa kelloa sillä lailla, että hyvä, tässä on vielä aikaa nukkua ja yhdeltä oltiin sovittu, että tässä Kouvolan keskuskirjastolla nähdään. Ja sitten siinä vaan kävi silleen, että se oli vaan lähettävä niin vauhikkaasti kuin pysty. Puoli tuntia oli aikaa ja tota, kyllä mä siinä vähän ehkä vielä makaan, niin kun mä tiesin, että mä pääsin tuolla aika nopeasti. Silleen vähän heräilin ja pistin vaatteet päälle ja tolleen. Mutta tota, ei siinä. Mukavasti meni. Vanha koulureitti vielä, niin oli jotenkin tosi mukava vaan rullailla menemään. Ja se on, sillä pääsee kovaa. Kyllä. Niin, vanha koulureitti. Sä oot siis käynyt Kouvolassa kaikki peruskoulut ja meilläkin ilmeisesti ollut sama opettaja Jaana Petsalokka. Kyllä, kyllä. Joo, vähän aikaa oli Jaana. Ihan taisi olla ekan vuoden vaan tota, kolmosluokalla vai jopa kaksi. Nyt aikaa muisti menee, että yksi ja puoli mun mielestä silloin tota, noin, vaihtui opettaja. Opettaja Kankaan koulussa siellä oltiin. Ja tota, itse asiassa Jaana on ollut myös mun siskon opettaja, mikä on aika hauska, että Jaana on opettanut varmaan puoli Kouvolaa, alkaa tuntua silleen, että se on siistiä kyllä. Ja tota, joo, siis peruskoulu kävin tota, täällä ihan kokonaan alusta loppuun, Kankaan koulu ensin ja sitten RIP-yhteiskoulu sen jälkeen, että tota, se oli sitten seuraava. Soitin rumpuja ja suuta ja tota, noin, toinen näistä on jäänyt elämään ehkä enemmän sitten. Et, tota, rummut oli se juttu, mikä mulla oli ja ylipäätään niin kuin, rytmitys ja tommonen toimi. Ja sen takia mulla on joskus räppiäkin lähdetty tekemään 2 vuotta sitten ja tota, edelleenkin kirjoittelen kyllä, en tiedä milloin mitä aion julkaista, mutta et jotenkin rytmi, musiikki noin niin kuin yleisestikin on jäänyt elämään ja musaluokat jo kävi, mutta silloin soitin rumpuja. Alright. No mites, kuullaako rumpujen soittoa nyt sitten jatkossakin vai onko tota rumpukapulat jo jätetty repun pohjalle? Kyllä vähän tuntuu silleen, että ei edes ole repun pohjalle, ettei se ole tilaa. Et kamera vie niin paljon ja laudat ja kaikki muut, mutta tota, ei ole rummut, ei ole nyt niin ollut, ei ole kyllä hetkeä. Jos jotain, niin sähkörummut, jos olisi tilaa, mutta niin mulla on tosi pieni, pikkuinen huone tälläkin hetkellä meidän kämpässä, missä mulla on kaikki mun konekamat ja kaikki niin kuin tähän liittyvä. Mutta ei olisi kyllä ihan mahdoton ajatus, että sähkörummut, se on aika kiva. Niinpä, niin sä asut Helsingissä vai Espoossa? Okei, okay. Mutta Kouvolassa kuitenkin vielä jotain sukua. Kuulijoille tiedoksi, niin tosiaan Juusolla on huomenna tulossa veturissa keikka, ilmeisesti Lakon kanssa, ymmärsinkö oikein? Joo, Lakko, Sita ja olisiko ollut tota Jasmin Sofi paikalla. Okei, niin että sä nyt sitten asut tavallaan tämän niin kuin viikonlopun täällä Kouvolassa vai tota, tulitko mun takia tänään käymään täällä? No kirjastolle pamoihin tänään ihan sen takia, mutta ihan piristävä homma, mutta tota, tai sun takia, mutta tota, niin kuin sun takia, niin kuin, että pääs kerrankin nyt näkemään, että nyt on ollut tosi haipakkaa kyllä, että tota, lähiviikkoon en ole kerennyt käymään tota Kouvolassa ja näkemässä sukulaisia, mutta tota, nyt sitten vihdoinkin. Eli asuuko koko suku nykyään Kouvolassa vai onko lähtenyt muualle päin Suomeen? Melkein koko suku. Joo. Melkein koko suku, mutta siis kaikki niin kuin omat vanhat sukulaiset, jotka on täällä ollut silloin, kun mäkin täällä asuin, niin asuu edelleen Kouvolassa. Kyllä, kyllä. Jees. Sua voi siis sanoa tubettajaksi. Sulla on aika paljon noita tilaajia. 2018 maaliskuussa on ollut yli 265 000 tilaajaa. En tiedä, mikä on tällä hetkellä. Voit kohta sen kertoa, mutta tota, sekin on jo aika paljon. Instagramissakin 225 000 seuraajaa. Se on todella paljon. Kerro vähän tästä tubetusmeisingistä, minkälaista se on ja mistä sulla moinen into tuommoiseen duuniin lähtenyt. 2007 mä lähdin tota noin tekemään videoita 13-vuotiaana tuossa yhteiskoulussa silloin oli ja mummon läppärillä tein tota animaatioita aikanaan ja halusin jakaa niitä kavereille ja sitten tota, sitä kautta päädyin YouTubeen niitä laittamaan oikeastaan ja sitä ennen mä olin kuvannut tosi paljon tota skeittaamista Aleksanteri ja tota noin
yhden toisen kaverin kanssa, mä en tiedä haluatko sen mainittavaa tässä, mutta joo, siis heidän kanssa skeittailtiin paljon ja mä kuvailin sitä meininkiä. Mä en ehkä toi skeittaaminen siitä ei tullut mulle sellainen ihan 100% intohimo. Mä nautin siitä kyllä paljon, siis tosi paljon, mutta mä en oikein, temput ei ollut oikein se, mitä mä niinku opin tai jaksoin opetella edes. Mutta sitten alkoi tulla kuvaaminen koko ajan enemmän ja enemmän. Irk Galleria laitettiin semmoisiin, mä tein semmoisia 5 sekunnin pätkiä, mitkä mä editoin tosi rankasti, yksi temppu ja kaikkea tällaista. Ja sitten sen jälkeen just löysin YouTubea ja laitoin sinne noita animaatioita. Ja sitten tein lisää animaatioita, tein englanniksi videoita. Kasvot ei näkynyt siinä vaiheessa vielä ollenkaan, eikä ääni kuulunut tai muuta. Että se oli ihan muita juttuja. Sitten 2011 ruvettiin tekemään sketsiviihdettä kavereiden kanssa Kouvolasta, kaikki kouvolalaisia, ja ruvettiin tekemään sellaisia, ja se homma sitten eteni aika pitkään, tehtiin niitä pari vuotta siinä, ja tehtiin myöskin pelivideoita, ja vlogia pidettiin ja tolleen. Ja sitten siitä alkoi tavallaan niin kuin tämä, mitä mä nyt teen. 2013 mä laitoin oman kanavan pystyyn ja päätin sen kanssa, että voin tehdä ihan mitä vaan, milloin vaan, miten vaan. Ja se nähtävästi kannatti, tai silleen, että se on niin kuin kantanut. Mulla on vähän sama juttu, että jos mä kyllästyn johonkin juttuun, niin sitten se jää, niin kuin rumpujen soitto esimerkkinä. Että se jää pois ja sitten sitä ei enää oikein tule tehtyä. Ja musta tuntuu, että mun vanhojen YouTube-kanavien kanssa kävi vähän sama juttu. Mä ehkä vähän kyllästyin. Mutta tämän kanssa mä en oikein ole osannut kyllästyä, koska koko ajan se homma menee eteenpäin ja koko ajan tehdään uutta. Mutta kuinka nopeasti tämä sana levisi sun kohdalla, että niitä tilaajia alkoi tulemaan? 2011, kun me aloitettiin, niin eihän me mitään tilaajia siis saatu. Mulla oli vanha kanavalla oli 7000 tilaajaa, mutta ne oli ulkomaalaisia suurin osa. Osa oli suomalaisia, myöhemmin on selvinnytkin tämä, että jollain mun nykyisellä Facebook-kaverilla esimerkiksi niin löytyi profiilikuvana joku niin kuin mun vanhasta animaatiovideosta otettu niin kuin screenshotti. Mulla oli yksi semmoinen hittivideo, joka lähti kovaa aikanaan ja siinä on nyt 1 000 000 näyttökertaa. Ja se oli semmoinen, mikä jotenkin sit oli levinnyt myös Suomeen asti, mikä oli aika siistiä. Mutta siis yleisesti niin siis, eihän me niinku tilaajia saatu alkuun ollenkaan ja ei päästy niinku 10 000 tilaajaa koskaan. Me juhlittiin tuossa Kouvolan Nevillessä, shout out, hyvä mesta, nykyään vissi uusi omistaja, pitäisi käydä testaamassa se. Mutta silloin me mentiin sinne juhlista, kun meillä oli 700 tilaajaa, me oltiin niin fiiliksissä siitä, että jes, 700 suomalaiset ihmiset katsoo meidän videoita. Miettikää, kun ne olisi kaikki tässä Kouvolan Nevillessä, että mitä ihmettä, kuin siistiä. Mutta emme saatu niin kuin hirveästi tilaajia, ja tietenkään se ei ollut vielä silloin YouTube-kasvussa varsinaisesti. Kasvu alkoi vasta 2013 korvilla, ja mä satuin oikeaan aikaan oikeaan paikkaan mun oman kanavan kanssa silloin. Eli silloin kanava nimeltä Herbailua pistettiin pystyyn? Kyllä joo, näin siinä kävi, ja silloin sitten mä itse asiassa lähdin työssä oppimaan Maltalle silloin. Mä olin tuossa, opiskelin tieto- ja viestintätekniikan perustutkintoa, kävi lävitte tuossa liiketaloudessa Xaolla, ja silloin lähdin Maltalle työssä oppimaan ja otin sinne kameraa mukaan ja itse asiassa lainasin yhden kaveri Linssiä, joka oli kanssa siellä silloin ja vähän oli blokkaa ja tekee varmasti vieläkin blogia, mutta tai luulisin. Ja hän oli tosi kova laaja Linssi ja sitten mä rupesin sillä vlogailemaan siellä ja olin mä jo kotona aloittanut siis vlogaamisen ja tälleen ja sitten tein niitä vlogivideoita sieltä ja silloin mun tuli 10 000 täyteen, kun me oltiin siellä, sen mä muistan, ja se tuli äärimmäisen nopeasti. Eli siis sillä Malta-videolla tuli 10 000 tilaajaa? Mä tein monta videoa sieltä, mä olin kuukauden, 2 vai 3, useamman videon, ja sitten yhdellä niistä mä just sanoin siitä, että nyt on tullut 10 000 tilaajaa täyteen, ja se oli, siis se silloin räjähti, siis jotenkin musta tuntuu, että kun me tehtiin sketsejä ja muita yhdessä, niin mähän tein tosi paljon sitä, niin kuin se loppui silloin loppujen lopuksi sit siihen, että niin kuin muiden kiinnostus vähän lopahti siihen, ja mä huomasin kannattelevani yksin 3 kanavaa pahimmassa tapauksessa, ja se meni siihen, että sinne tehtiin pelivideoita, niin mä olin pääasiallisesti hoidin sitä, sitten mä koitin saada meitä tekemään sketsejä ja muita, mä huomasin, että se ei vaan niin kuin toimi enää silleen, että se oli alun perin hauskanpito ja sitten loppujen lopuksi se alkoi olla vähän sitten, että joutui ehkä vähän puskeen muita. Ja silloin edelleenkin se oli hauskaa joka kerta, kun me tehtiin, mutta sitten silti se jotenkin vaan oli vaikea pitää kasassa ja se vaikeutti sitä hommaa. Ja sitten mä tein sen oman kanavan niin kun loppujen lopuksi ja jokainen siirtyi tekemään omia juttuja, ei sitten niin kuin jäänyt kenellekään semmoinen, että olisi jäänyt nallikalliolle senkaan.
mutta nimenomaan tämä Malta-reissu oli iso askel sun tässä uran alussa tavallaan. Mä itse mietin, että jos nyt joku on semmoinen henkilö, joka aloittaa tubettamista, niin sen ei tarvitse kun lähteä tuohon jonnekin Malagaan ottaa kameran mukaan ja se saa 10 000 tilaa ja meneekö se näin? Ei. Ei, valitettavasti ei. Mä en koe, että se Malta että sillä oli mitään tekemistä senkaan. Mut mikä sussa sitten oli se, että jengi kiinnostui tilaa 10 000 yhden kuukauden reissun videoiden aikana? Ne. Muutama video. Mä olin tehnyt pitkään jo. Siis mä tein tota live-striimejä ja mä olin opetellut paljon. Niin kuin tavallaan, mä olin ollut paljon kameraa edessä. Se oli jotenkin niin kuin, silloin kun se homma starttasi 2013, niin ei moni vielä ollut silleen niin kuin kokenut. En mä sano, että mäkään ollut mitenkään superkokenut. Niitä kun katsoo, niin niistä näkee totta kai ihan erilaista juusoa, ja, koska ei ole vielä osannut oikein olla ja puhua. Mutta tota, mä veikkaan, että se oli vaan se semmoinen tietynlainen, mä uskon, että se oli persona, ja sitten se on myöskin se niin kuin mun tapa tehdä niitä videoita. Mä luotan siihen, että se laatu oli semmoista, että sitä ei välttämättä vielä siihen aikaan ollut. En mä tiedä siis oikeasti, mutta ehkä mä tulin oikeaan aikaan, oikeaan paikkaan kanssa sit siinä. Ja niin, en mä tiedä, sit mulla oli tarpeeksi intoa tehdä. Niinpä, se on tärkeää joka ikisellä alalla. Itsekin nykyään siis puhun nuorille just yrittäjyydestä ja julkisesta työstä, niin toi, että täytyy pitää motivaatio aina yllä ja varsinkin tämmöisessä niin kuin tubetustyössä, niin ehdottoman tärkeää on, että itse on kiinnostunut, koska varmasti mitä luulet välittyy kun katsojille, sit jos itse ei ole tavallaan kamera edessä motivoitunut ja tekee tavallaan jonkun muun takia. Mitä luulet? Kyllä mä uskon. Ja se voi olla semmoista, että sitä ei itse edes tajuu. Eli jos se oot niin kuin tai sitä ei tajua, että se välittyy välttämättä itse ollenkaan, että se voi välittyä helpostikin ja pienistä asioista, ja sitten kyllä mä niinku huomannut, että jos mulla on ollut huono päivä, niin kyllä mä näen sen videolta, että se välittyy väkisinkin, tai ainakin omalla kohdalla se välittyy, mutta että en mä tiedä, siis kyllä mä veikkaan, että sen katsojat huomaa, ja ylipäätään se innostuksen, että jos se niinku on sellaista, että siitä tulee tosi robottimaista vaikka, että haluat vaan pysyä siinä tietyssä tahdissa ja sä teet sitä vaan sen takia, että sä pysyt siinä tahdissa, niin sitten se sisältö ei ole myöskään ehkä niin luovaa ja sellaista, se ei anna ehkä katsojalle sit jotain uutta joka kerta, mikä on tosi vaikeaa tietysti antaa aina katsojalle tai kuulijalle tai mille tahansa uutta. Yes, totta. Nyt sitten eletään vuotta 2018, joo, yllätys, hienosti Aatu on taas selvittänyt nämä mun jutut, mutta joo, 2018 ollaan tällä hetkellä menossa ja nyt on sitten muutamia vuosia kulunut siitä sun ensimmäisestä videosta ja kun herpailua kanava laitettiin pystyyn. Mainitsit 10 000 tilaajaa, nyt on varmasti todella paljon enemmän. Kerro, paljon on tällä hetkellä ja mitä on tässä matkalla tapahtunut? Tällä hetkellä on 290 000 plus, en muista kuinka paljon tarkalleen, mutta 290 000 sen muistan sen takia, että pitäisi jotain 300 000 varmaan saada joku jotain tehtyä, joku niin kuin spesiaali. Luoko paineita? Luo, koska mä en ole ikinä tehnyt yhtään. Mä en ole 100 000 tai 200 000, mutta nyt mulla on idea kerrankin. Mulla ei ikinä, tämä nyt on vielä vähän salaisuus. Kerro salaisuudet. Kerron salaisuudet. Jotain on suunnitteilla tähän liittyen, mikä on niin kuin kiva, että kerrankin on, mutta se ei edes ole prioriteetti, eikä se on niin kuin sen takaan on vielä niin kuin lymyilee vielä isompi salaisuus, mikä ei liity tähän, mutta tämä on taas jotain, niin kuin, mitä mä en vielä voi sanoa, mutta valitettavasti, milloin tämä tulee ulos? Jos sä lupaat, että se on viikon sisään, niin sitten me voidaan puhua yhdestä jutusta vielä. Välissähän tässä on tapahtunut kaikenlaista. Me tehtiin, niin kuin tutustuin tuohon kollegaan lakkoon sitten myöhemmin 2014. Moni ystäviä, mulla on tosi paljon ystäviä YouTuben kautta, jotka edelleen niin kuin tiukasti tekemisissä meikäläisen kanssa, mikä on ihan kiva. Ja paljon kavereita on tullut sitä kautta, mutta lakko on yksi niistä ehdottomasti. Ja hänen kanssa tehtiin vaikka ja mitä. Me ollaan tuossa Kouvolan veturissa itse asiassa live striimattu Kino 123 edessä 24 tuntia. Me ollaan oltu siinä, me ollaan tehty nenäpäivä live-striimi, tämmöinen hyväntekeväisyysstriimi, ja saatiin siinä rahaa kerätty hyväntekeväisyyteen. Ja sitten ollaan tehty itse asiassa toinenkin tämmöinen vastaavallaan, tehtiin messukeskuksella sitten Xboxin kanssa, ja nenäpäivä-striimi sekin, saatiin lähemmäs 10 000 euroa kasaa siinä. Mitähän muuta. Sitten me ollaan tehty tämmöisiä tempauksia. Musta me tehtiin live-striimi-tempauksia paljon. Et se oli tosi semmoinen, mikä oli lähellä omaa sydäntä. Ja me tehtiin tupla-striimi.
se oli Tuplankaa tehty yhteistyössä. Tehtiin tennispalatsi Finkinolla, oltiin yötä 24H siinä ja pelattiin menemään koko yö. Ja se on aika raskasta. Eli paljon on tapahtunut tässä välissä ja ilmeisesti on ihan ansaitut tilaajat, kun noin paljon on tehty töitä. No kyllä mä sanoisin, ne vaan tulee pikkuhiljaa, niin se on vaan luku niin kuin loppujen lopuksi. Että ne on, tärkeämpää on sitten se just niin kuin huomenna esimerkiksi, kun ollaan tuolla veturissa, niin näkee ne ihmiset oikeasti. Ja niin kuin, no luvut on kivoja, ne mahdollistaa sen, että mä pystyn tekemään eläkseni sitä, mitä mä teen ja mitä mä rakastan tehdä, ja, eli videoita tässä tapauksessa. Ja se on hienoa, se on tosi upeata. Ja tälleen, kyllä mä uskon, että ne on niin kuin ihan ansaittu, ja kyllä moni öitä on vietetty edittipöydällä ja tehty sitä hommaa, että monta kertaa on kyllä miettinyt, tai parikin kertaa on miettinyt, että mitä jos vaan niin kuin ei tekisikään enää, että se on aika raskasta puuhaa, ja siinä on omat haasteensa jo. Mutta joo, paljon on tapahtunut. TV-ohjelma tehtiin 2016, Lako ja Herpa Boksi, sitten tehtiin Posse tuossa viime vuonna, ja nyt tehtiin uutta, pyörätettiin toinenkin kausi Huppista hei, ja silleen paljon on tehty. Kyllä, juuri näin. Mutta joo, mainitsit, että sulla olisi ollut jonkinnäköinen juttu kerrottavana tänne, niin haluatko mainita sen nyt tähän väliin? World premiere, kyllä. Herpailua-kanava 2013 ja 2018 eletään nyt. Tehtiin 2 vuotta sitten Lakon kanssa myöskin kappale. Tehtiin aamu ja biisi. Ja se on nyt 3,3 miljoonaa saanut kuunteluun YouTubessa. Ja sitten tehtiin, laittiin se Spotifyhin silloin kanssa ja se sai 1,4 miljoonaa. Ja se ylitti kaikki meidän, niin kuin, ylitti niin kuin kaikki meidän odotukset ja meidän niin kuin utopistiset odotukset kanssa. Että ei me niin kuin ajateltu ikinä tollasta, koska se tehtiin meidän katsojille ja sitten siitä tulikin yhtäkkiä niin kuin varteenotettava biisi selkeästi, koska siis sitä myös kritisoitiin ja otettiin siinä kannalla, että se olisi niin kuin oikea biisi, ja me oltiin silleen, että ei se ole. Niin kuin me tehtiin tämä, äänitettiin tämä kahden niin kuin sängyn, tälleen niin kuin kaadetun sängyn välissä ja silleen, että meillä oli vähän jotain peittoa siinä päällä ja äänitettiin hotellihuoneessa Joensuussa, maailman halvi hotelli, mikä vaan löydettiin sieltä ja siellä huudettiin menemään. Noin riimit ja muut, läpät, mikki. Ja se tehtiin 2 vuotta sitten, tämä on tämä johdanto nyt tässä. me tehtiin 2 vuotta sitten se, meillä oli kanava, missä on pelkästään semmoinen tervetulovideo, ja sitten siellä on meidän aamu ja biisi. Ja sitten me puhuttiin siinä meidän tervetulovideolle, että ehkä tänne rupeaa tulemaan jotain, ehkä tänne jotain rupeaa tulemaan, ei tiedetä yhtään, mutta ainakin tämä biisi tulee. Koska ei tullut mitään, se oli ainoa asia, mitä sinne kanavalle tuli. Mutta nyt mä voin paljastaa tässä nytten salaisuuden oikeasti, siis mikä ei vielä ole missään tiedossa tässä vaiheessa, kun mä näitä puhun ainakaan. Toivottavasti ei ihan vielä silloin, kun tämä tulee uloskaan. Mutta jos kaikki menee hyvin, niin pari viikon sisään meiltä, jos kaikki menee hyvin, niin me julkaistaan siis tämä kanava uudestaan. Eli me startataan se uudestaan, tämä meidän yhteiskanava, ja meillä on niin kuin tulossa sinne aikamoinen pamaus heti alkuun. Me ei räjäytetä ehkä ihan yhtä varteen otettavalla kappaleella, mutta ehkä jotain sinne päin. Ja sitten siinä ehkä saa kiinni siitä meidän kulmasta, mikä meillä tulee olemaan tässä kanavassa. Se on aika erilainen. Mä veikkaan, että se saattaa yllättää jengin, että minkälainen se kulma on. Se on ehkä vähän, sanotaan nyt, että se on ehkä vähän rososempi mitä aikaisemmin. Ja me ruvetaan tekemään sinne ihan aktiivisesti sisältöä ja itse asiassa paljon enemmän kuin mitä omille kanaville me ollaan tehty. Mutta se tulee olemaan. Se on niinku semmoinen, mistä mä oon tosi iloinen. Sitä mä oon nyt niinku hakannut kasaan tässä kirjaimellisesti ja sen takia olen ollut huono ihminen, enkä ole käynyt esimerkiksi Kouvolassa kauheasti. Mutta nyt aion olla parempi ihminen. No niin, siis wow, kuulostaa hienolta. Tätä innolla odotan. Kiitos, että kerroit tällaisen salaisuuden tänne tänään. Varmasti saa kuulla ihan joka paikassa meidän niin kuin someissa tietysti. Et jos niitä seuraa normaalisti, niin sieltä kyllä infon varmasti saa. Kyllä. Mielenkiintoista tietoa. Juuso, erittäin julkista työtä siis teet. Kameran edessä, myös muualla. Esimerkiksi tuolla niin kuin sosiaalisessa mediassa, myös muualla mediassa. Mainitsit Posse-ohjelman. Erittäin katsottu, mitä mä ymmärsin, niin kuin oli jotain 1 miljoona yleisökin ollut jossakin jaksossa. Ja teillä oli oma TV-ohjelma, Lako ja Herman Boksi, joten
tämän julkisempaa työtä ei oikeastaan enää voikaan tehdä, niin kerro vähän, että minkälaista se on lähinnä niin kuin tuon julkisuuden kannalta, että miten sä oot osannut sitä käsitellä ja miltä se susta tuntuu? No siis mä oon onnellisessa tilanteessa siinä, että koskaan ei ole räjähtänyt silleen kerralla, tiedätkö, että nyt yhtäkkiä puff, lauantai-iltaa primetimeen ohjelmaan ja ihan nollasta tai muuta vaan, että se on tullut silleen pikkuhiljaa. Et mä muistan, kun mä olin täällä Kouvolassa ja joku tunnisti niin kuin ensimmäistä kertaa vaikka kadulla, niin se oli vaan semmoinen, niin kuin, että vau, että mitä ihmettä, että niin kuin, tässä on nyt yksi niistä 700 ihmisestä, että nyt on 699 enää tuolla jotain, mitä mä en ole tavannut. Vähän semmoinen ajattelumalli, että vau. Että. Mä oon tosi sosiaalinen silleen, että mä yleisesti tykkään jutella porukan kanssa. Mä oon sanonutkin, että voi aina tulla nykiin hihasta, ellei näytä silleen, että mä oon tosi myöhässä menossa vaikka Kouvolan keskuskirjastolle mun Lauran kanssa niin viilettämässä ihan satasta, että silloin mä vaan joudun niin sanoa moi, ja sitten vaan jatkaa matkaa, jos on vaikka semmoinen tilanne. Mutta kun mä oon tosi usein, kun mä menen jossain toinen, niin mä menen kovaa ja nopeasti, koska mä oon aina jotenkin niin ehkä myöhässä. Mutta silleen yleisesti, niin aina saa tulla nykiin hihasta tulla juttelemaan, koska mä nautin siitä tosi paljon. Se on tosi kiva ja tuntuu, että on frendejä vähän joka paikassa silleen tietyllä tavalla. Ja toki niin kuin semmoinen ylenpalttinen seuraaminen kaupassa ja tämmöinen, mitä on paljon myös, niin siitä mä en ehkä niin nauti. Niinpä, mä oon tällä hetkellä kuunnellut tuon Antti Tuiskun kirjan, jossa hän muun muassa just kertoo tästä, että hän on siellä kaupan hyllyjen välissä piileskellyt, niin mites sulla tuonne kaupassa käynyt, niin luoko paineita ja stressaako? No sanotaan, että mä unohan aina, mutta siis se on älytöntä, mutta siis joka kerta kun mä meen kauppaan, niin mä unohan tavallaan jotenkin kans sen, että... Ostokset vai seuraajat? Joo, seuraajat tässä tapauksessa, ja varmaan ostoksetkin, jos on rehellisin, mutta siis joo, kyllä se jotenkin, kyllä mä niin kuin huomioin sen, että jos mä näen isosti vaikka jotain niin kuin junnuja siinä, jotka nyt on tosi isosti sitä, ketkä katsoo mun videoita, niin kyllä mä niin kuin saatan olla vähän silleen, että vaan lähinnä se, että jos mä en ole yhtään orientoitunut siihen, että mä vaikka, siis kun on tilanteet, että vaikka mä huomioon lähden Kouvolasta sitten menemään, niin me ollaan just tavattu noin arviolta ehkä 300-400-500-600 ihmistä, ja ne on ne meidän meet and greetit, mikä meillä huomennakin on, tulkaa ehdottomasti. Ai niin, no tää on mennyt. Tää on mennyt juttu, kuule. No, ei ole. Mut tulkaa, jos semmoinen tulee uudestaan. Mutta ne on aina niinku tosi kivoja, mutta ne on myös tosi kuluttavia, luonnollisesti, koska sä keskustelet niin monen ihmisen kanssa, haluat jokaiselle antaa kumminkin siinä tilanteessa, siinä lyhyessä tilanteessa niin paljon kuin pystyy, ja ainakin mä haluan antaa, ei välttämättä kaikki, mutta mä jotenkin koen, että se on velvollisuuskin, ja sit haluan antaa mahdollisimman paljon, mutta mä oon sen jälkeen, niin kun mä tiedän nyt jo, että mä tuun olemaan siellä autossa, silleen niin kun mä menen takaisin Espooseen, niin mä tuun makaa siellä, mä näytän nyt, te ette näe, mutta mä tuun olemaan näin, mä tuun olemaan siis aivan niin läjässä siinä ja niin hiljaa kuin vaan pystyy. Ja mä oon nytkin siinä asennossa, niin te voitte ajatella sen kumminkin ja te kuulette mun äänestä. Kuvataanko se? Musta tuntuu, että se ei ole tarpeen. Mä tuun olemaan niin kasassa ja läjässä, koska se on tosi uuvuttavaa. Ja sit kun mä käyn siinä vaikka kaupassa vielä, ja sit jos siellä joutuu kohtaamaan, silloin se alkaa mennä jo siihen tavallaan hittomerkit, joutuu kohtaamaan niin kuin ihmisiä, niin mä en pysty antaa oikein mitään enää. Mä oon ihan niin kuin läjänä, ja sitten jos joku tulee niin kuin heittää vaikka jotain läppää tai jotain läppää, niin sit mä saatan olla vaan tosi niin kuin, että joo, okei. Okay. Niin mä vaan niin kuin pystyn antaa enempää. Tai on jotenkin niin väsynyt jo siihen. Semmoinen sosiaalinen overflow tulee myös mulle. Mutta muuten aina tosi kivaa. Saa tulla juttelemaan aina. Se on tosi mukavaa. Kyllä, juuri näin. Ja se on myös tärkeää, että ottaa siviilissä myös muut ihmiset huomioon. Nimenomaan se kuuluu kyseiseen työhön. Miten paljon sua seurataan tuolla kaduilla, kaupoissa ja niin edelleen? Tiedostatko sen? Ahdistaako sua? Ei se sille ahista, tai ei oikeastaan. Et on niitä hetkiä, just kun haluaa vetää se hupun kiinni ja käy vaan hakemaan appelsiinimehun kaupasta jossain vaatteessa ja mennä pois. Mutta silloin sille, kun haluaa vaan käydä nopea kaupassa ja ei ole silleen välitä tilanteessa. Mutta kyllä mä tiedostan sen. Ja niinku, viimeksi varmaan eilen. Mä jotenkin ehkä mä mietin silleen, mä oikein niin kuin mun
mun ulosanti kerjää tavallaan kaikkea sitä. Sen takia mietin siis eilistä. Mä julkaisin videota ja mä satun olemaan keskustassa ja sitten kun mä julkaisin videota, niin nyt sitä julkaistaan. Sitten mulla on läppäri siinä ja sitten mulla on puhelin ja kaikki on silleen niin pöydällä ihan niin kuin kenellä tahansa. Mutta sitten mä niin kuin etin siellä just kaikkea virtapaikkaa ja tälleen, niin sitten mä huomasin siitä vieressä pöydässä, että ne rupes niin kuin juttelemaan ja, sille, ja vähän eri tavalla. Siihen on tullut tietynlainen radari, tietyllä tavalla semmoinen, että sen kyllä huomaa. Esimerkiksi nykyään mä spottaan aina, jos niin kuin linssi on muhun päin. Esimerkiksi junassa monta kertaa on käynyt näin, että joku on istuma vastapäätä ja se tekee näin. Se on näin se puhelimen kanssa, eli se pitää sitä niin kuin vatsaa vasten, ja jostain syystä se vielä leukaakin taaksepäin silleen, että se yrittää niin kuin jotenkin pitää vaan muuten vaan tätä, ja katsoo ehkä oikealle päin näin, sitten ottaa kuvan, ja sitten se rupeaa heti katsoa puhelin tälleen. Ja se on niin kuin, se, kukaan ei pidä puhelinta niin kuin raamattua tuossa niin kuin vatsalla. Tai jo, en mä tiedä, miksi mun tuli raamattu mieleen, mutta ehkä se nyt on jotain kirjaa, mutta se ja siis, niin. Ja sitten sen jälkeen ehkä pyydetään kuva. Siis aina mieluummin tulkaa pyytää se kuva. Vaikka mä näyttäisin kuin kiukkuselle, niin aina mieluummin tulkaa pyytää. Koska sit jos on salakuva, niin se on ikävää. Ei, tai salakuvaaminen, se on vaan jotenkin. Se on just näin. Ja niin kun, niin, mä oon miettinyt, että niin kun, mä oon ehkä itse pistänyt merkille sen, että ihmisten niin kun kauhean niin kun NS-rohkeasti tuu heti. Juttelee, että kun niinku just huomaa, että jos jotain niinku supistaa tai näin, niin siinä hetki mietitään ennen kuin tullaan juttelemaan. Oletko huomannut tätä, onko sinulla jotain, niinku, pystytkö niinku ottaa kantaa tähän, että niinku minkälaisia suomalaiset on, suomalaiset nuoret lapset? No yleensä se menee niin kuin mitä mä huomaan, siis sen, niin se on. Se on sellainen, että jostain syystä jengihän hakee katsekontaktin ekan. Sehän ei ole ikinä, siis ikinä se ei ole. Ja joka tapauksessa ihmiset hakee katsekontaktin. Sehän on aina niin kuin, että kun sä menet kadulla ja joku kattoo sua, niin sä katsot sit silmiin silleen nopeasti. Mutta tossa se menee aina niin, että ne kattoo nopeasti silmiin, sitten ne jää tuijottaa. Se niin kuin, eka ottaa sit nopean katsekontaktin, kääntyy pois ja heti saman tien ne kääntyy kattoo sua. Sitten ne menee sun vaikka ohi, jos ollaan vaikka kadulla kävelty vastaan. Ja sitten siinä vaiheessa niin kuin pari askelta, ja sitten jos se kurkkaa taakse, niin sä huomaat, kun se juttelee sen kaverille ja katsoo sua edelleen. Niin kuin, ja tämä on kuin suoraan jostain elokuvasta, tämä olisi niin kuin varmaan kuvaa just näin, ja sen saisi illustreitattua leffaa. Mutta että kyllä sen niin kuin huomaa. Totta kai sen huomaa, ja ei sekään haittaa se mitä mä panen merkille koko ajan, mutta sitten on ollut niin kauan tavallaan, niin sitten sen on alkanut huomaa kyllä. Mutta ihan siis niin kuin sanoin, niin ei ahista tai haittaa. Niin, mainitsit alussa, Juuso, että teet siis eläksesi kyseistä työtä, eli tubettamista. Haluatko vähän kertoa, että millä tavalla tienaat? Vanha kun on rahakysymys. Näitä kysytään aina. Tämä jotenkin mediassa oli yhdessä vaiheessa semmoinen, että musta tuntuu, että se oli joka kerta se, mitä kysytään. Siis tätähän mä oon nyt tehnyt. 11 vuotta niin kuin videoita ylipäätään niin kuin YouTubea, ja niistä 4 mä oon pystynyt tekemään eläkseni tätä. Mä olin armeijassa 2014, mä lähden rakentamaan nyt täältä kautta tätä, että mä vastaan vaan niin kuin. Silloin mä tein itse asiassa, minkä takia mä puhun tästä, niin on se, että nyt kun ollaan Kouvolassa, niin 2014 ensimmäinen kaupallinen yhteistyö, mikä mä tein mun kanavalle, oli Herpan matkassa niminen video, joka tehtiin siis Kouvolassa Kouvolan matkailun kanssa yhteistyössä. Silloin niin kuin meidän ajatus oli se, että me tehtiin siis Joona Haatasen kanssa, oli ensimmäinen, hänkin on Kouvolasta. Kouvolalaisia on tällä hetkellä Helsingissä todella paljon, mutta hän on tällä hetkellä pyörittää yritystä Truth Network, silloinen Töttörö Network, joka ei enää ole sillä nimellä, mutta ei ollut vielä silloin pystyssä. Me tehtiin tämä yhdessä silleen, että se oli koko ajan Joona muhun yhteydessä ja me käytiin matkailulla puhumassa, eihän me mistään vielä mitään tiedetty, mutta se oli tosi, tosi mukavaa ja kivaa, ja siitä mä sain ensimmäisen niin kuin varsinaisen palkan YouTubeen liittyen ikinä. Me käytiin Repovedellä, mä en ollut aikaisemmin käynyt Repovedellä, paitsi armeijassa me käytiin kävelemässä siellä, mutta sitten nyt mä käytiin siellä ja nyt mä oon sen jälkeen kyllä käynyt,
Ja käytiin siellä, oltiin siellä yhtä yksyä ja sitten käytiin maatalousmessua ja sitten käytiin Tykkimäessä, Aquaparkissa. Ja silleen niin kuin näytettiin ihmisille Kouvolaa ja tota, mentiin sinne sille pienellä pikku junalla, heittomerkit junalla. Jotenkin se sai niin kuin tosi hyvää kuvaa Kouvolasta, saatiin sillä aikaa. Ja se oli ensimmäinen yhteistyö, mikä me tehtiin. Ja siinä niin kuin me otettiin, tosi tärkeä oli se, että me uskotaan siihen, mitä mainostetaan. Uskotaan siihen, että siitä on niin kuin jotain iloa katsojalle ja et itse nauttii. Ja nämä kaikki kolme asiaa mä mietin aina, kun mä teen kaupallisia yhteistöitä. Että siitä on niin kuin, jokaiselle niin kuin, jokainen taho saa siitä jotain niin kuin itselleen. Ja tota, se oli ensimmäinen yhteistyö, mikä me tehtiin. Summia mä en usko, että hirveän moni muukaan haluaa kertoa. Mä uskon, että säkään haluaisit kertoa suoria rahasummia ja muuta. Ne on henkilökohtaisia juttuja, paitsi Suomessa, jossa veropäivänä kerrotaan joka tapauksessa kaikki. Mutta tota, se vaan kuuluu nähtävästi tähän, mutta että myöskin. Mutta että tienaan hyvin ja on tosi tyytyväinen siihen, mitä tienaan. Haluaisin ehkä niin kuin... Halusin ehkä sijoittaa rahaani enemmän niin kuin vielä tuohon niin kuin tuotantoon ja tehdä vielä niin kuin parempaa sisältöä ja sit siihen mä oon aina pyrkinyt. Ja itse asiassa nyt mä oon myöskin niin kuin saanut itselleni uutta leikkaajaa, joka ensimmäistä kertaa mä itse teen aina, tai mä oon aina tehnyt itse kaiken, niin on ollut tosi vaikea luopua siitä. Ja myöskin on huomannut sen, että teen tällä hetkellä aivan niin kuin liikaa, tai huomasin viime joulukuussa, kun aloin palaa loppuun, että tota, teen ihan liikaa hommia, otan liikaa niin kuin vastuuta kaikesta, mitä mä teen. Ja se on se, mitä jengi ehkä niin kuin ei aina tajua, mutta mä käytän nykyään esimerkkinä, koska niin kuin jokaisessa työssä omat haasteet. Ja niin kuin kaikissa töissä. Ja mä arvostan niin kuin tosi paljon ihan niin kuin, mun mielestä ei ole olemassa niin kuin niin sanottua paskaduunia. Eli et kaikki työt on tosi merkityksellisiä ja tärkeitä. Ja tota, YouTubettajan homma, mä oon verrannut sitä nyt, kaikista paras mitä mä oon keksinyt on se, että jos sä leikkaat TV-ohjelmaa jossain niin kuin, tuotantoyhtiössä, sun tehtävä on niin kuin leikata sitä TV-ohjelmaa, jotain vaikka jotain reality-tv-sarjaa, niin sun tehtävä on silloin leikata sitä reality-tv-sarjaa. Se on sun ainoa duuni, mikä siihen kuuluu. Sä meet 8 duuniin, sä tuut 15.00 pois sieltä esimerkiksi. Voi olla näin, niin kuin varmaan aika usein. Ja tota, ei kukaan tule sulle sanomaan siitä, että niin kuin, mitä sä teet, niin kuin, että mikä sun duuni oikein on. Se on tosi selkeä kaikille. Se on, niin kuin, että sen tehtävä on leikata tätä TV-ohjelmaa. Ei se ole itse sitä TV-ohjelmaa niin kuin, tehnyt tai valinnut leikattavaksi välttämättä, vaan sen tehtävä on leikata se. Mutta tota, mulla taas niin kuin esimerkiksi YouTubettajilla tai muilla riippuu tietysti tekijästä paljon ja siitä, että minkälainen tiimi on tekemässä. Mutta että, niin kuin mulla niin se on ollut se, että mä esiinnyn, käsikirjoitan, leikkaan, organisoin, julkaisen, hoidan sosiaaliset mediat viikonloppuisin keikoilla ja hoidan sen oman viestittämisen sähköpostit. Jotkut hoitaa oman myynnin, mä en hoida omaa myyntiä, vaan mulla on just tää kouvolalaisen Joona Haataisen truuttitaustalla, joka hoitaa sitä, mutta mä kumminkin pallottelen sinne sisältöideoita ja käyn kaikkea. Tavallaan, ja tässä on nyt vaan semmoinen niin kuin icing of the cake, että siihen on semmoisia niin kuin. Ja sä teet tavallaan yrittäjänä niitä hommia siinä vaiheessa, sä tiedät yrittäjyydestä kanssa, ja se on semmoista, että se, niin kun, siinä helposti menee yli, tekee enemmän kuin mitä, niin kun, mitä kannattaisi oman terveyden ja jaksamisen kannalta. Se on tosi tärkeä, niin kun olisi aikatauluttaa, mutta se on vaikea siinä vaiheessa, kun sä oot yrittäjä, ja sä rakastat sitä, mitä sä teet, sä nautit siitä, mitä sä teet, ja enemmän, mitä enemmän sä teet, sitä enemmän se niin kun etenee se homma tietysti. Mutta siinä helposti menee siihen, että jää siihen luuppiin ja tekee tosi paljon ja sitten huomaa, että alkaakin pikkuhiljaa väsyä. Vaikka siitä nauttii, niin sä alat väsyä silti, koska sä et koskaan oikein lepää. Ja se on koko ajan sun mielessä, koko ajan mietit ja mäkin teen siis viikoittain videoita ja julkaisen viikoittain videoita. Se on niinku koko ajan läsnä, ihan jatkuvasti. Se on just noin, se on juuri noin. Eli tavallaan kun sulla menee ihan oikeasti viikoittain aikaa, sä teet monta videoa, kuvaat monta videoa, julkaisetkin ehkä monta videoa viikossa, en tiedä, mutta joo, niin se, että myös se palkka, mikä vaikka yhteistyökuvioista tulee, niin sehän on myös sitä, kun sä oot nähnyt aikaa ja vaivaa, eli ja välineet kuluu ja tiedät sen niin edelleen. Joo, siis juttuhan on niin, että ne yhteistyövideot, niin eihän niitä olisi, ellei niitä seuraajia olisi tullut. Ja jos ne, se, että sä saat seuraajia, niin vaatii
pitkäjänteisyyttä ja jatkuvaa sisällön tuotantoa tietysti kanssa. Ja tota, se ei ole kyllä koskaan, tässä taas sitä se vaatii, mutta sen mä oon oppinut ehkä jälkeenpäin. Mä oon vaan tehnyt videot, koska mä oon niin kuin tosi paljon nauttinut siitä, että mä pääsen luomaan alusta loppuun, mä näen sen mun oman kädenjäljen. Tää on mun se tavallaan kirjoittaminen tai niin kuin maalaaminen. Et joillekin se on just kirjoittaminen ja maalaaminen se juttu, missä ne näkee sen oman kädenjäljen alusta loppuun. Kyllä, kyllä joo. Siis puhutaan tuhansista ja varmaan mä veikkaan, että Suomessa niin kuin, olisiko ollut Bisonin mafia, joka paukutti sitä, että heillä oli myös 100 000 euron kaupallinen yhteistyökumppanuus, mutta ne on sit puhutaan niin kuin isoistuotannoista ja siinä on, heillä on paljon, niillä on leikkaajia, kuvauskalustoa, kalliimmat, niin kuin yksi kamera maksaa saman verran kuin mun koko kalusto melkein, et, ja niillä on niin kuin Reddit siellä. Meinaan, että se tota, joo, et, kyllä, siellä liikkuu aika moista, mutta niin liikkuu TV-ssäkin, ja se on itse asiassa aika absurdia, kuinka paljon voi maksaa niin kuin pieni TV-ohjelma tai iso TV-ohjelma, esimerkiksi sen tekeminen. Niin, sä oot Possessa nyt mukana toista tuotannon kautta, siitäkin varmasti tulee, että sä ilmaisiksi siellä ole. Joo, toi kyllä, siitä maksetaan, mutta se on kyllä niin oikeasti siis valehtelematta niin siisti homma, että niin kuin joitain päiviä on sit voinut tehdä ilmaisiksi. Vastaa vielä lyhyesti, että miten sut otettiin mukaan Possessa? Tosi hyvin, me otettiin tosi kivasti mukaan, ja me oltiin Dudsonien kanssa oltu tekemisissä aikaisemmin ja muuta, ja sitten se tuotantoryhmä, niin me oltiin tehty Rabbit Filmsin kanssa, tämä meidän oma ohjelma, niin osa niin kuin tuotannosta, jotka tekee meikkejä ja muita, niin oli jo tuttuja, ja tälleen, niin siis tosi hyvin me otettiin vastaan, ja se oli ihan sikasiistiä. Kyllä varmasti, miten sut buukattiin tänne? Meille tuli kysymys tammikuussa 2017, meidät pyydettiin palaveriin, että ja me oltiin siinä Lakon kanssa molemmat, ja tota, ne oli sit siinä niinku, juteltiin niitä näitä, ja tota, sitten ne droppasi sen pommin siinä, että tota, haluaisitteko te olla mukana Possessa? Sitten niinku, se on mun mielestä, niinku, mä oon kattonut jokasta kautta, mä oon ollut joka kaudella niinku, paikan päällä katsomassa, ennen kuin mä oon tiennyt mitään tietenkään siitä, että mä oon itse mukana siinä. Mutta mä oon nauttinut siitä ohjelmasta aina, niin kun, se on mun mielestä Suomen parhaimpia viihdeohjelmia niin kun oikeasti. Ja se on semmoinen, että mä tosi vähän katson TVtä. Se voi olla niin kun Vain elämää ja sitten niin kun Posse. Ja Vain elämää jäi jossain vaiheessa, että sitä ei vaan. Mutta silloin aikana, samoihin aikoihin ne alkoi, niin Posse oli jotenkin, se on niin semmoinen tubemainen ohjelma, että se on niin kun tavallaan osioitu sellaisella tavalla, ja sitten se live on semmoista, että mitä vaan voi tapahtua tyyppistä. Ja sitten kun me kuultiin siitä, niin emme tarvinnut miettiä. Siis ne olisi voinut sanoa meille, että tästä ei nyt mitään makseta, mutta me oltiin jo sanottu niin kuin ok siinä vaiheessa meidän päässyt, totta kai. En ne sanonut niin, mutta että olisi voinut sanoa, ja me oltaisiin silti oltu messissä. Se on niin, se on jotenkin, se oli niin siisti. Emme tarvinnut kahta kertaa sitä miettiä, että kyllä me lähtemme. Kyllä varmasti voin kuvitella ton fiiliksen, kun heitetään palaveri pöydässä, että tota, nyt sitten juontaa Posseen. Hei, tota, otetaan tähän loppuun tämmönen. Mä kysyin tuossa aamulla omassa somessa, että tota, noin, niin mitä haluaisivat sulta, Juuso, kysyä. Ja siellä tuli aika paljon kysymyksiä, ja niistä nyt muutama on tähän valikoitu, niin otetaan tämmönen nopea tatsi. Ensimmäinen, että mikä on paras paikka Kouvolassa, ja mitä mieltä Kouvolasta? Kouvola on paras paikka Suomessa. tai niin kuin itselle, koska mä oon kasvanut täällä ja kaikki liikennepuistot on raivattu menemään ja muuta. Vitsi, mikähän on paras paikka Kouvolassa? Mä vietin tosi paljon aikaa Mielakassa, mutta kesällä, koska mä en osaa lasketella. En ollenkaan. Mä yritin ja opettelin, mutta mä tykkäsin kiivetä sinne. Mielakan skeittiparkki oli paras paikka, mutta se lanattiin matalaksi ja se on rikos. Melkein. No mikäs tällä hetkellä? Älä nyt tollasta kysy. Hei, mun yhteiskoulu, mutta siis mun yläaste on palannut. Mielakan skeittiparkki on lanattu kasaan, en minä tiedä. Kaikki mun lempipaikat on tuhottu tota. Ei. Ainakin hei, Manski on uudistunut nyt kesällä. Manski on uudistunut, joo. Mä oon käynyt kerran siellä, mä en oo tota noin hirveästi vielä perehtynyt tähän, mutta tota, se on ainakin kiva, mutta ei mene mun lempipaikkoihin, vitsi. Kankaan koulu on upea, se on jotenkin, siinä on tunnelmaa ja fiilistä ja se ajan henki on siinä kyllä vahva. Mielipide kissat? Kissat on 5/5. Entä koirat? Koirat on 2/5. Onko sulla kissoja? Mulla on tota, 2 kissaa, Sansa ja Kairi, ja tota, Sansa on tämmönen exotic kissa, lättänaamanen, ihana pörrö, ja sitten Kairi on vähän semmoinen hölmömpi pelastettu reskua kissa.
Kihlattu ei ole kissa. Eikä? Ei, mutta aikamoinen kissa on kyllä. Oho, voidaan jutella tästä tämän jälkeen sitten. Ei voidaan. Oliko vaarisi aikoinaan Rotaariklubissa? Mä en tuntenut mun vaaria mitenkään kauhean hyvin. Hän menehtyi ennen kuin mä synnyin, joten en tiedä. Mut Rotaariklubi kuulostaa tuolle. En tiedä yhtään. Mahdollisesti se jää mysteeriksi. Joku on tutustunut ainakin mun sukujuuriin. Ehkä mun pitäisi tutustua vielä enemmän. Mm-hmm. Lempikirja. Jaa. Mä oon tosi vähän lukenut mitään kirjoja, mutta mun mielestä mä vastaan tähän saman, mikä mä vastasin aina yläasteella, Lokki Joonatan. Mä tein varmaan 4 kirjoitelmaa Lokki Joonatanista. Sen takia, kun se on niin lyhyt se kirja. Täynnä kuvia. Jep, se on täynnä kuvia. Siinä on 98 sivua tyyliä, niistä puolet kuvia. Tämmöinen vinkki, jos pitää joku kirja. Koska se on vielä klassikko. Siis sehän on niin kuin opettaja, se menee läpi kaikella rakkaudella, kaikille äidinkielen opettajille. Niin mä sain for the record, mä kopioin mun oman esitelmäni joku vuosi, ja mun mielestä mun opettaja huomasi sen, mä sain sit suoraan 4, joten kannattaa nähdä silti se vaivaa tehdä se, kirjoittaa se uudestaan. Siis mä luin tosi vähän kirjoja, mä oon lukenut Harry Potterit joskus aikanaan kaikki, mutta mä oon jotenkin, siihen mä oon halunnut päästä sisään, mutta jotenkin mä en tiedä, se ei vaan mun media. Mut joo, Lokki Joonatan on ihan klassikko ja suosittelen myös Juuson kanssa täysin tätä samaa. Että se on hyvä kirja. On. Se on oikeasti hyvä, sen mä oon lukenut kanssa. Ja se menee helposti opettajille läpi. Se on totta. 1 000 000 euroa vai viikko seuraajien kanssa? 1 000 000 euroa vai viikko seuraajien kanssa? Mun työnkuvan kuuluu se, että mä oon mun seuraajien kanssa. Mä ottaisin 1 000 000 ja sitten mä laittaisin sen 1 000 000 hyvän tekeväisyyteen suoraan, koska en mä tarvi sitä. Mä antaisin ensinnäkin mun läheisille siitä, koska mä uskon, että jos mä voittaisin vaikka lotos, mitä mä en niin kuin tee, mä en lotto, mutta jos tolleen kävisi, niin se olisi läheisille ensin, koska läheiset ja varmaan sukulaisille ja muille, koska niin mä tekisin muutenkin. Ja sitten todennäköisesti hyvän tekeväisyyskohteisiin. Ja sitten mä ottaisin siitä itselleni sen verran, että mä voisin nostaa itselleni Teslan. Kyllä. Sitten kun sulla on Tesla, niin pyydetään uudestaan haastattelua ja katsotaan, missä mennään. Mennään Teslalla ja sitten laitetaan GoProt siihen ja sitten sä haastattelet siinä Teslassa. Toi on muuten vissiin aika isosti nyt in, mitä luulet. Kyllä on. Onhan se isosti. Ja Yle on tehnyt toi ja mun mielestä YouTube tämä Miisakin on tehnyt näitä. Just näin. Hyvä. Hei, kiitoksia Juuso sulle tästä vierailusta. Toivotan sulle oikein mukavaa jatkoa ja hienoja videoita. Ja erityisesti tätä sun aiempaa salaisuutta, jonka mainitsit, niin sitä odotellessa. Kiitoksia vierailusta. Kiitoksia. Katsotaan, mitä siitä tulee jännittää. Mut kiitos. Oli tosi mukavaa.